Hei! Tämä video on osa videosarjaa, jossa käydään lävitse Trailmap-kartta- ja reittisuunnittelusovelluksen toimintoja ja käyttöä. Tässä osassa käydään lävitse reittijäljen muunnosta muokattavaksi reitiksi. Aloitetaan peruskäsitteillä, jotta selviää mitä eroa reittijäljellä ja muokattavalla reitillä on. Ja sitten myös selviää, miksi muunnos ylipäätään tarvitaan. Reittijälki tarkoittaa tässä esimerkiksi GPX- tai KML-tiedostoa tai Strava-aktiviteettia, jonka voi tavata Trailmapin kartalle. Siirrytään tässä kohtaa sovelluksen puolelle katsomaan esimerkkiä. Noin, sieltä sitten auki GPX-tiedosto tästä ja noin ruudulle. Tämä esimerkki nyt on aika lyhyt reittijälki, mutta tämmöiset reittijäljet voivat koostua jopa sadoista tai tuhansista koordinaattipisteistä. Ja tämä toimii tyypillisesti hyvin navigointiin, mutta näitä reittijälkiä on aika hankala muokata, jos haluaa muuttaa sitä kulkua, mitä pitkin se täällä poluilla ja teillä kulkee. Piirretään sitten esimerkiksi Trailmapin reitti. Aloitetaan reitinpiirto täältä. Otetaan siitä suuri reitti ja sitten pistetään vain reittipisteitä ruudulle. Ja niin kuin näkyy, niin automaattireititin yhdistää näiden reittipisteiden välin automaattisesti kulkemalla teitä ja polkuja pitkin. Voidaan täältä ottaa myös suora reitin pätkä noin ja vaihtaa takaisin reititettyyn muotoon. Reitin etu on siinä, että näitä reittipisteitä on aika vähän ja niitä on helppo muokata. Me voidaan siirtää reittipisteitä tällä ja me voidaan täältä poistaa reittipisteitä ja voidaan lisätä tänne lisää reittipisteitä näin. Kun sitten puhutaan siitä reittijäljen muunnoksesta reitiksi, niin se tarkoittaa sitä, että otetaan ne reittijäljen 100 tai jopa 1000 koordinaattipisteet ja muunnetaan ne Trailmapin reitiksi, jossa on mahdollisimman vähän niitä reittipisteitä. Se pieni määrä reittipisteitä on hyvä juttu, koska se tekee sitä muokkauksesta helpompaa. Katsotaan sitten käytännössä, miten tämä muunnos tehdään. Ja otetaan esimerkiksi Saariselän Rumakurun maastopyöräreitti. Tämä reittihän on muuten tuttu videosarjan aiemmasta osasta. No niin, avataan ensin kartalle GPX-tiedostosta reittijälki. Täältä sitten klikataan reittijälkeä, valitaan täältä pop-up-valikosta muuna reitiksi. Tulee tämä valintaikkuna ja siinä kysytään reititysprofiilia. Tämä vaikuttaa siihen, miten hyvin se muunnos onnistuu, joten kannattaa valita se laji, millä tulevan reitin aikoo kulkea. Tässä tapauksessa on maastopyöräily. Täältä löytyy myös lisäasetuksia. Voi valita koordinaattien tarkkuuden normaali tai tarkka. Yleensä normaali on ok, mutta jos se reittijälki on hyvin tarkka ja kartalla on tiheää polkuja, niin saattaa tulla vähän parempi tulos sillä valinnalla tarkka. Me mennään tällä normaalilla nyt tällä kertaa. Painetaan tästä alhaalta luo reitti. Hetki kestää tässä muunnoksessa, se on algoritmisesti aika monimutkainen, mutta siinä se meidän reitti nyt sitten on. Reitti on nyt kartalla ja suoraan muokkaustilassa ja täällä reitin alla pilkottaa myös se alkuperäinen reittijälki. Ja ihan alkuun kannattaa yleensä tarkistaa tämän reittimuunnoksen laatu, eli katsoa, että pilkistääkö jostakin sitä reittijälkeä enemmän sieltä alta. Ei pilkistä, eli nyt voi sanoa, että tämä syntynyt reitti on varsin uskollinen tälle alkuperäiselle reittijäljelle. Hyvältä näyttää. Sitten voikin aloittaa reitin muokkauksen ja aloitetaan se täältä reitin alusta. Mennään tänne katsomaan, se löytyy täältä. Täällä oli tässä reitin loppu, mutta se reitin alku on sen alla piilossa. Eli siirretään tuo reitin loppu tuosta vähän syrjään ja sitten napataan tuo reitin alku ja noin tuo vihreä pallukka ja siirretään se tuonne Saariselän keskustaan, mistä meidän oikea lähtöpaikka tulee tapahtuu. No niin, sitten me halutaan tuolta Isäkkipään kautta mennä reittiin, niin me otetaan tästä vaan menomatkalta yksi reittipiste, siirretään se tuonne halutulle polulle. Tuossa on toinen reittipiste, joka menee vähän väärään paikkaan. Me käydään tuolla Isäkkipään huipulla. No niin, reitin alku näyttää nyt siltä, mitä siinä pitäisikin olla. Ja sitten otetaan tuo jatko vaan tuohon reitin jatkeeksi, niin napataan tuonne moottorikelkka
väylälle ja siitä toinen reittipiste lisätään ja se on siellä meidän loppupisteessä. Tässä otettiin pohjalle valmis Saariselän Rumakurureitti ja tehtiin siihen vähän muokkauksia, muutettiin lähtö- ja loppupistettä ja tietysti sen mukana vähän reittiä. Ei tuohon tainnut mennä muokkaukseen kuin joku minuutti suurin piirtein. Seuraava esimerkki onkin vähän erikoisempi. Se on itse asiassa lumikenkäillä ja soresaappailla talvella. Tehdään sillekin tästä reittimuunnos. No niin, se on jalan. Luodaan reitti. Nyt se näyttääkin vähän erilaiselta. Siinä on paljon tämmöisiä katkoviivaosuuksia. Ja kurkataan niiden alle. Piilotetaan tästä eränä täältä reitti. Sitten piilotetaan vielä toi reittijälki. No eihän siellä mitään teitä tai polkujakaan ole. Täällä on tosiaan lompsittu niillä kengillä siellä pitkin poikin hankeen. Palautetaan se reitti tähän takaisin ja nyt me nähdään noin katkoviivaosuudet tuosta tarkemmin. Tosiaan tämä syy tähän katkoviivaan on, että tässä alla ei ole mitään tietä eikä polkua ja niinpä sitten tähän on vaan otettu siitä alkuperäisestä reittijäljestä ne alkuperäiset koordinaatit aina näille osioille. Tässä on myös näitä reititettyjä osuuksia, ne näkyy tällä ihan normaalilla paksulla punaisella viivalla. Tällaisen katkoviivaosuuden muokkaus on vähän haastavampaa. Jos mä otan täältä joko alku- tai loppupisteestä kiinni ja siirrän sitä vähän, niin hops. Se katosi se nätti viiva, mikä kulki sitä alkuperäistä reittiä jälkeen pitkin ja tilalle tulikin tämmöinen suora viiva. Mä voin onneksi sen palauttaa tästä peruutanappulasta, painanut siitä ja me palattiin takaisin siihen, missä me oltiin. Eli jos tämmöinen muutos kävi vahingossa, tämä peruutatoiminnolla pääsee takaisin siihen aiempaan tilanteeseen ja saa tämän katkoviivan palautettua. Näitä katkoviivaosuuksia ei tosiaan voi muokata ihan samalla tapaa yhtä näppärästi kuin noita reititettyjä osuuksia, mutta voidaan tehdä tiettyjä juttuja. Voin myös tuohon polun kohdalle, niin mä voin siihen laittaa ylimääräisen reittipisteen. Ja nyt sitten jos mä tälle jälkimmäiselle osuudelle muunnan reittityypin, niin kappas vaan, se nappasikin kiinni tähän jälkimmäiseen osuuteen vaan ja se muuttui reititetyksi osuudeksi. Toi edeltävä osio pysyy ihan ennallaan. Ja nyt jos mä haluan peruuttaa, niin me päästään taas tähän takaisin tähän alkuperäiseen pisteeseen. Tai sitten me voidaan mennä toiseen suuntaan ja katsoa tämä muokattu versio. Sitten ei muuta kuin vaan harjoittelemaan ja jos ei tämä reitinpiirto ja ennen kaikkea sen muokkaus ole ennestään vahvasti hallussa, niin suosittelen kyllä katsomaan aiemmat opastusvideot. Siellä on yksi video reitinpiirron perusteista ja sitten siellä on toinen video edistyneemmistä toiminnoista ja lajikohtaisesta reitityksestä.